Petri Helsky, Suomisen myynti kehittyi Q3 vakaasti. Miten kuvailisit markkinatilannetta eri markkina-alueille ja toisaalta myös myyntinne onnistumista? No, myynti kehittyi vakaana. Markkina oli myös melko vakaa. Ehkä Etelä-Amerikassa näkyy vähän enemmän sellaista epävarmuutta kuluttajien taholla, mutta Pohjois-Amerikassa kuluttajaluottamus hyvä. Euroopassa samoin ei mitään isompia muutoksia. Bruttokatemarginaalinen nousi noin prosenttiyksikön vaisukohta vertailukaudesta, vaikka raaka-aineiden hinnat laskivat. Mitä tekijöitä bruttokatteen kehittymiseen vaikutti Q3? No, meidän varastot tuli alas merkittävästi. Se laski meidän ikään kuin tulosta, paransi toki kassavirtaa. Ja sitten valuuttakurssivaikutus, niin sillä oli negatiivinen vaikutus, koska vahvempi dollari niin syö vähän meidän katetta sitten, kun dollareissa raaka-aineita ostetaan Euroopassa. Mitkä tekijät vaikutti tuohon päätöksenne laskea varastotasoa? Muutos oli aika merkittävä tässä Q3 aikana. Joo, muutos oli tosiaan merkittävä. Me polkastiin liikkeelle sellainen erillinen ohjelma kevään korvalla. Meidän varastot oli pikkuhiljaa kivunneet liiankin korkealle ja haluttiin vapauttaa sieltä pääomaa. Ja ollaan sitä ohjelmaa noudattaen nyt päädytty, saavutettu se, mitä sillä tavoiteltiin. Kommentoitte myös, että seuraava tavoite on kääntää volyymit nousuun. Millä keinoilla tämä onnistuu? No, nyt on tietenkin H-hetki, kun ensi vuoden sopimusneuvotteluja käydään, mutta tämä vastuullisuuskeskustelu, jota isossa määrin käydään meidänkin alalla ja todella kiinnostaa meidän asiakkaita, niin siinä mun mielestä Suomisella on etulyöntiasema ja sitä hyödyntäen koitetaan myös vakuuttaa asiakkaita meidän erinomaisuudesta. Volyymien lisäksi keskustelette varmaan asiakkaiden kanssa myös hinnoista ensi vuodelle. Mitä haette hinnoittelun osalta vuoteen 2020 katsottaessa? Niin just, no, bisneksessä tietenkin hinnan ja volyymin välinen ikuinen tasapaino on se, mikä meidän täytyy huomioida. Ja toki raaka-aineet on ainakin nyt tulleet alas, mutta voi ehkä näköpiirissä olla nyt se, että ne rupeaa vakaantumaan ja mahdollisesti ensi vuonna sitten nousee. Tämä meidän täytyy hinnoittelussa ottaa huomioon. Kiitoksia, Petri. Kiitos.